Oliko tää Mia Löken? Lökenhän tää oli tää paikan nimi, eikö? Komia ainakin paikka. Oikein mahtavat näkyvät. Meri on siellä ja on niin pitkä ranta, että monta kilometriä. Se oli pitkä rantako. Olis osannut autolla mennä. Olipas sinä pitkät rappuset alas. Hei! Nyt Mia vuoro. Mennään nyt. No menkääpäs nyt. Näin. Siellä on Mia ja uimassa. Oikein Atlantin rannalla. Tämä on eteläpuolella Tanskaa. Oliko mukava? Oletko sinä loukannut jalkaas? Eikö sinä teikö nakastia? Häh? Batteri valo vilkkuu. Onko se toinen kuva?
kyytiä. Ei, missä se on? Tässä. Mä näen. Joo. Ota isi vielä kuvan. Hei hei. Löytyykö mitään kiinnostavaa? Niin, nyt me ollaan täällä tämmösen tuulimyllyn, siellä seisoo ja ihmettelee tuulimyllyä. Kova ääni kuuluu ainakin. Generaattori pyörii se. Tää oli Hans Holmin rannan, meren rannassa.